alivoimapeliin suomalaisista hyökkääjistä Merkki Lehtonen ja Jukka Vilander, puolustajista Hannu Virta ja Jukka Virtanen. Neuvostoliitto pelaa nyt Moskovan Dynamon kentällisellä. Hakee tasoitusmaalia Ruuhka. Ja sinne Erkki Lehtosta vastaan aloittamassa. Kiekko Pervuhinilla. Jälleen Pervuhin. Jaasin. Tuo ruukan läpi ei kiekkokaan mene. Pervuhin. Jaasin. Sitten Tatarino. Ja hänelle syöttö tulee huonosti. Vilander pääsee kiekon perään. Ei sitä kuitenkaan saa. Tatarino. Ja edessä hieman kanadalaistua tuomari Geiger. Sitten Tatarino. Pervuhin. Kahta viimeistä minuuttia joottelusta pelataan. Svetlov. Tatarino. Pervuhin. Ja ampuu päin Hannu Kampuria. Hannu Kampuri ei tee tuossa turhaa elettä. Siinä on varmistamassa vielä Jukka Virtanen. 1-0-5. Risto Kurkisen rangaistusaikaa jäljellä. Kovin paljon enempää ei ole ottelussakaan enää pelattavaa. Aloitus kuitenkin sitten edelleen tuolla Suomen puolustusalueella. Kaikki on vielä mahdollista. Mahdollista on Suomen voitto, mutta niin on myöskin vielä myös tappio. Pekka Järvelä suomalaisaloittajaksi. Häntä vastaan nyt sitten Vladimir Grutov. Kasatonov. Hyvä ristisyöttö, mutta Petisov on hukata kiekon. Jutila. Suomalaishyökkäjistä on jäljellä nyt kaksi sentteriä, Jalo ja Järvelä. Puolustajat ovat Jutila ja Kuusisto. Viimeinen peliminuutti on menossa. 35 sekuntia Kurkisen rangaistusta jäljellä. Kasatonovin eteen hienosti Jutila ja Järvelä saa kiekon pois Suomen alueelta. Petisov. Larionov. Kiekko Erkki Lehtosella. Ja näin tuntuvat keinot olevan neuvostoliittolaisilla vähissä. Runsaat 10 sekuntia Kurkisella rangaistusaikaa. Ottelua jäljellä 25 sekuntia. Grutov vie kiekkoa. Metee Virtanen. Grutovin laukaus. Hyvin pidetään sitten Kasatonov paalilta. Kiekko on Suomella. Juuri nyt ei ole hätää. Suomella 5 pelaajaa. Ja Vilander pitää kiekkoa. Kurkinen on maalin edessä. Sitten Jukka Virtasen laukaus. Suomi on tehdä 4. maalin. Viimeiset sekunnit. Suomi voittaa. Toisen kerran kaikkina aikoina turnaustilanteessa Neuvostoliiton. Toisen kerran täällä Moskovassa. Historiallinen voitto. Kirjattain numeroin 3-2. Suomen joukkue ansaitusti. Saa sitten onnittelut vastaan. Suomen maalitekijät tänään, Kurkinen ja Torkki. Kurkinen kerran, Torkki 2 kertaa. Koko joukkue pelasi hyvin. Onnittelemme joukkuetta, sanomme Moskovasta. Näkemiin, huomenna tapaamme TV-ohjelma yhdessä. Alkaen kello